No niin, aamu valkeni, mutta meillä kävi vähän aikaisempikin herätys tuossa 5 aikaa yöstä, kun noin 2 sankaria tuolta horsmien keskeltä oli päättänyt karata. Päästiin sitten illasta laittaa niitä takas. Illasta? Eikö vaan kun aamusta päästiin laittaa niitä takaisin aitojen sisälle. Ja nyt sitten ollaan korjattu aita ja heitellään hepoille heiniä, niin josko ne hetken aikaa taas malttaisi pysyä aidoissa. No niin, sieltä se tuli. Terve Tirjäinen. Niin meillä on koulutunteja tähän. Lällikilä, mä en jaksa tehdä mitään. Niin haluatko kertoa jotain, mitä nyt tapahtuu? Meillä on pian koulun kautta leikin. Ja mä menen Vissarilla, Emma menee Urjalla. Ja Nukku menee Piksulla. Ja sit se ketä putoo, niin se tuo kakkuun, eli minä. Me eilen muuten pinottiin nää about 500 paalia tänne aitan alakertaan. Unohdettiin kuvat se ihan kokonaan, mutta työn touhussa ei sitten muistettu. Ihana elämä. Keventää alkuun. Noin, hyvä. Kyrkku pystyy vielä. Niin, nukkuu ennen kuin nostaa lautan, niin vähän tasaa sitä ravia Pidätte. Me vaan vähätään. Ei mun, mä oon edessä. Äkkiä mä oon alas. Ei oo. Haloo! No niin pikkunen toi selkä, et siinä on hankalaa. Niin on jo hyvä Emma. Pitääkö sieltä alas niin se kauan laittaa? Joka tapauksessa on pyriin kohti. No niin Emma. Ja kuinka minä? Meni hanskoihin ja... No niin, näin. Sori, ei ollut tarkoitus. Tässäkin on niinku täydellinen rantapuoli. Mitä tapahtuu? Ja pitäisi pelata peiliä. Tää yksi vaan laukkaa täällä edestakaisin. Katsopas
Joku siellä Ruoanlaittoa. kyllä. Niin puskee. Tästä vaan. Yksinkertainen, mutta tärkeä kysymys. Kerro, ketä sä rakastat? En ketään. Kelpaako? Ei. Kerro minulle, ketä sinä rakastat. Ai niinku ihmistä. Kerro minulle, ketä sinä rakastat. Orjasta. Kelpaako? Ei. Kerro minulle, ketä sinä rakastat. Koiraa. Kelpaako? Ei. No niin, hyvin yksinkertainen kysymys nyt vaan. Sano minulle, ketä sinä rakastat. Itseäni. Kelpaako? Ei. Sano minulle, ketä sinä rakastat. Äiti. Iskää. Kelpaako? Ei. Hieno vastaus kyllä, mutta sano minulle, ketä sinä rakastat. Sissi. Kelpaako? Ei. Sano minulle, ketä sinä rakastat. Ketä sinä rakastat? Keskenään. Sano, ketä sinä rakastat. Sanokaa, ketä sinä rakastat. Onks se se? Kelpaako? Ei. Sanokaa, ketä sinä rakastat. Sanokaa, ketä sinä rakastat. Sanokaa ketä sä rakastat. Vielä. Sanokaa, ketä sinä rakastat. Ketä sinä rakastat? Ei oo. No niin. Doctor, I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And the witch doctor, he told me what to do. No sanois nyt, Emma. Nuppu. Näytä nyt nuppu, että se oli valkoinen henkari. No niin, täällä on meitä kaksi taas piinaamassa sua. Pist vaan kiinni ja istut siihen Neijan viereen. Eli nyt sun tehtävänä on vaan matkia, sanoa kaikki mitä mä sanon ja tehdä kaikki mitä mä sanon. Tän nimi on siis Ungalapukala, me tullaan kokemaan tässä sitä aika monta kertaa. Ungalapukala. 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 Ungalapukala.
Päivän kakkostuntilaiset lähti taluttelemaan hevosia kentälle. Täällä on peilileikit meneillään. Hyvä alku! Hyvä! Maa! Hienosti! Hyvä! Hyvä! Ota tosta muutama. Hienoa! Hyvä Vilpe! Hienosti! Se oli nopea. Aika iloisesti menee. Ei ihan hirveesti haittaa. Hyvä poika. Mä tiedän, huomaatteko te jotain eroa? No niin, tallihommat tehty, tai siis vedet ja boksit laitettu. Vähän on iltatallihommia vielä kesken. Mutta nytpä me mennään pizzalle. Ja sitten illasta käydään vielä kotona suihkussa. Onks täällä hyvät pizzat? Jääks toi joulukuulla toi pala? Joo. Hyvä. Onko se hyvä pizza vai huono pizza? Joo, mä ainakin tykkään, mä en tiedä tykkään tää. No, mä syön vaikka en tykkäis. Kyllä se näyttää. Mä ehkä poimin sieltä sipulit pois, mutta hyvältä näyttää. Kanoille ruokaa. Näin. Sait ruokaa äsken. Veiva, de tahto, veiva, my tahto, veiva, veiva, my tahto, veiva, veiva, my tahto, veiva, veiva, de tahto, veiva. My tahto, veiva, veiva, de tahto. Viva! My tahto, veiva, veiva, my tahto, veiva, veiva, my tahto, veiva, veiva, de tahto. Viva! My tahto, veiva, veiva, my tahto, veiva, veiva, my tahto, veiva.